kaupungistumiskehityksessä innovaatiot, luovuus, uudet ideat tahtovat pakkautua aivan erityisesti yliopistokaupunkeihin, mutta muutoinkin. Näin ollen kaupungistuminen on uudistumisen perusta ja luo siten kasvua. Kaupungistumisesta puhutaan megatrendinä ja nimenomaan sen takia, että se syntyy ikään kuin luonnonvoimaisesta pakosta, tarpeesta, erilaisten toimijoiden näkemistä, mahdollisuuksista ja välttämättömyyksistä olla yhdessä, olla toisiaan lähellä. Ei missään tapauksessa, vaan meillä on luontaisia vahvuuksia eri puolilla Suomea. Jossain se voi olla matkailu, jossain kaivosteollisuus, jossain esimerkiksi IT. Ja näitä vahvuuksien ruokkiminen ja tukeminen pitää koko Suomen asettuna. No se ei todellakaan tarkoita sitä, että kaikkien pitää nimenomaan Uudellemaalle pakkautua. Meillä on useampia kaupunkiseutuja kuitenkin Suomessa, jotka kasvavat. Ja sitten on hyvä muistaa, että tavallaan teollinen Suomi ja raaka-aine Suomi on muualla kuin kaupungit. Ja siinä mielessä kyllä kaikkien ei tarvitse tänne pakkautua ja ihmiset tulevat kaupunkiin vapaaehtoisesti. Jos kaupungistuminen lisää talouskasvua, työllisyyttä ja tuottavuutta, niin koko Suomessa hyvinvointi kasvaa ja myös maaseutu silloin hyötyy siitä. Eli se on kaikkien etu. Kyllä meillä on kaikki mahdolliset mittarit ja indikaattorit, jotka näyttää, että kaupungeissa, toki myös eri kokoisissa kaupungeissa, kaikki tuottavuuden, tehokkuuden, moninaisuuden, innovaatioiden ja erilaisten taloudellisten suureiden tuottamat hyödyt syntyy huomattavasti muita alueita nopeammin ja tiiviimmällä tahdilla.